Aleksi. Okei, terve. Oletko ennen dupannut elokuvaa tai jotain muuta vastaavaa? En ole. Tämä on ihan ensimmäinen kerta minulle. Sä duppaat kohta roolin Playmobil-elokuvaa. Joo. Miltä tuntuu? No tietenkin, kun on ihan uusi tilanne, niin ehkä vähän saattaa jännittää, mutta ei mitenkään mahdottomasti. Miltä tuntui, kun sä kuulit pääseväsi tekemään ääniroolin tähän leffaan? No tietenkin mä olin innoissaan, kun tämmöinen tilaisuus tuli ja olen kiitollinen tästä. Ja toivottavasti tulee mukava ja hyvä rooli. No, oli kyllä tosi kiva. Että alussako vähän jännitti, niin sitten huomasin, että sanoin sen kyllä, että sitten lopussako vähän sille pehmeni jo tolle ja tajus, että onkin kiva, niin sitten meni jo hyvin. Ehkä ettei kannata jännittää, että se sitten näkyy siinä sun suorituksessa. Älä jännitä. No kyllä mä pienenä leikin semmoisella, että mun isänkin lapsuudessa iski sen lempileluja. No, se oma ääni siellä kuulostaa hyvältä. No ei. No semmonen pikkupoika, joka juoksenteli sen äidin ympärillä leikiksi sen siskon kanssa. En ole ihan varma. Äsken kun sitä tuossa kuunneltiin, niin kyllä se kuulosti ihan hyvältä, mutta kyllä sitä sitten siellä elokuvassa teatterissa varmaan vähän jännittää. No oli kyllä tuo tosi kiva, että varmasti haluan kyllä. Ehkä joskus tulevaisuudessa sitten vähän isompaa roolia. Todennäköisesti mun perheen kanssa sitten menen katsomaan. Kiitos paljon. Joo, kiitos.